No totta kai haikeat fiilikset aina häviön jälkeen. Et oli siinä meillä muutama tontti, jos olisi voinut tai jopa pitänyt tehdä maali itse, mutta semmoista on. Ja vähän haikeat fiilikset nyt näin häviön jälkeen. No ensinnäkin haastavat olosuhteet, mikä vaikeutti meidän pelisuunnitelman toteuttamista, mutta ajoittain kulki paremmin, ajoittain vähän huonommin. Ja semmoisia jaksoja oli molemmia. Ja, niin. Joo, niin olikin, varsinkin siinä ekalla puolella. Oli pari paikkaa, mistä olisi ehkä pitänyt tehdä, mutta tänään ei vaan mennyt. Molemmilla oli samanlaisia paikkoja, me ei isketty. Siihen se kai raskassa. Joo, kahdessa paketissa nyt pientä lepoa. Nollataan mieli ja sitten tammikuun alkupuolella aletaan uudestaan menee uutta kautta kohti.